Eli näin me saatiin ostettu 13 eurolla 17 000 arvoisen rakennustyömaa. Ja mitä se oikeasti tehtiin sitten? No ensimmäinen asia, me rakennettiin metamainokset. Me laitettiin tosi spesiifinen alue, missä niitä mainoksia näytetään. Myös me laitettiin custom audience, niin kenelle niitä mainoksia näytetään. Koska ei ole mitään järkeä myydä sitten steikkiä tai lihaa veganitelle. Ja sitten niin kuin näet täällä esimerkkinä, sitten yhden liidin hinta oli noin 13 euroa. Et silloin kun se liidi tuli sisään, sitten heti se meni CRM. Sen jälkeen meidän tiimi sitten otti suoraan sen kanssa yhteyttä, soitteli hänelle ja kysyi muutama kysymystä, eli kvalifioi sen. Ja sitten jos kaikki sopi, sitten buukattiin projektin päällikön kanssa suora puhelinkonsultaatio ja sen jälkeen sitten ne teit työmaankäynti ja hintatarjous ja työ meni lukkoon. Mutta täällä on vielä muutama tosi tärkeä aspektia, mitä tarvitsee tehdä ennen kuin sille liidille soitetaan kvalifiointi varten. Eli jos sua kiinnostaa oikeasti, mikä on se tosi tärkeä aspekti, sitten seuraa meitä ja katso seuraava video.